Jukurit Tappara ottanut jälkilöilyn paikka. Miika Koivisto tänään Tapparalle voittomaalle 4-2. Missä oli ottelun ratkaisu pelaajan näkökulmasta? No, suhteellisen helpolla niin kuitenkin sitten sai ne maalit. Että semmoisia oho-maaleja, että varsinkin se kolmas, että ei voi näin kauan, tai niin kauan olla tällä tasolla, niin mies vapaana maali edessä. Kotijoukkueita loistava taistelu, sitä on kenenkään turha kiistää. Minkä verran se turhauttaa, että siitä ei pisteitä tule palkinnoksi? No, aika paljon. Että tässä on ollut tommosia pelejä nyt muutama putke, että ollaan niin kuin oltu pelissä hyvin mukana, mutta sitten tulee se siinä niin, että kaveri kyllä laittaa niin kuin kovemmalla prosentilla paikoista sisään. Mitä puhuitte joukkojen kanssa pelin jälkeen? No, että tommonen taistelu, kun otetaan mukaan, mikä oli tuossa viimeiset 10 minuuttia, niin ei meillä ole mitään hätää ketään vastaan. Niin, Saipaa vastaan jatketaan vieraissa, sen jälkeen Sportti kotiareenalla. Mitä ajatuksia herää loppuviikosta? No, tässä on hieno mahis, että saadaan unohtaa tämä peli, että huomenna vähän palautellaan ja ruvetaan jo keskittyä kohti keskiviikkoa. Ja torstai, se on toivoa täynnä Ikioma-areenalla. Tule, jätä äänesi, elä mukana. Kiitos.